Jaha, terve vaan. Olisi pari uutta työkalua tässä taas. Taas kerran. Mä oon tällaisia kuin iskuporakone Ryobi RPT-1200-K. Semmonen malli. Iskuporakone, eli ihan piuhalla sähkökäyttöinen. Niin tämmösen hommasin. Tää oli pikkasen heräteostos. Tämä, kun akkuporakoneellahan kyllä pärjää hyvin pitkälle, mutta joskus kun tarvii vähän järempää, joskus tarvii sitä iskoa porassa, niin tämä on sitten vähän järempään käyttöön. Katsotaan sitä kohta. Tämä oli 99,90 hinnaltaan. Tuossa ei muuten, tämä on joku lähetyslista, tässä ei ole hinta, mutta 99,90. Sitten toinen oli tämmöinen Ryobin monitoimityökalu, Ryobi One Plus R18MT-0. Monitoimityökalu, akkukäyttöinen, ja tätä Ryobin One-sarjaa. Mä oon näitä Ryobin työkaluja ostanut, tai akkukäyttöisiä. Käy sama akku sitten kaikkiin. Tässä ei akkua tullut mukana, tämän hinta oli 119 euroa. Ilman akkua, mutta mulla niitä akkuja on. Katsotaan nyt eka tuo pölyn. Siellä se on jossain pauhasi hyllyssä pölyt, tai varastossa. Pauhasista tilasin, sanonko en. Sieltä tilasin. Katsotaanpas tämä nyt. Minkä tää? Mennäänkö ne väliin? Sieltä pois. Leikataan. Leikataan koko systeemi auki. Oho. No niin. Hirveästi on saksista hyöty. No. Pahvi joutaa sinne. Siinähän se. Tää taattua Ryobi väriä. Tämmöstä keltaharmaa. Melkoisen painava. Painava kone. Ton näköinen kone ja siinä on isku tosiaan. Iskuporakone on se, ja täällä on sitten tuo kahva, jonka tähän saa kiinnitettyä, ja sitten on tuommoinen puikko, joka tuohon kahvaan, mitä ilmeisimmin voi kiinnittää. No, testataan sitä kohta tuolla ulkosalla. Vähän sen. Mut sitten on tää monitoimityökalu. Tällaista mä oon jo pitempään ajatellut hommata. Ei oo vaan tullut hommattua. Suostuuko tämä lähteen auki miten? Volttinen. Siellä ohjekirjaa ja siinä se on ilmeisesti tuo jotenkin tuo, joo, siitähän se nappia painamalla saa säätää tuota kulmaa. Ja täällä on ilmeisesti sitten nuo terät. Ja kyllä vain. Elikkä tässä on kolme erilaista terää. Tässä on tämmönen tasapää. Tuollahan ne hampaat on. Tämä on niin kuin sellainen, kun tuon terän kiinnittää tuohon noin. Niin sitten kun se käy, niin se sillä lailla vispaa. Vispaa tosi
tiheeseen ja nopeaa tahtia, niin se sillä sitten leikkaa tai sahaa. Sitten on tommonen pyöreä. Tämäkin samalla tavalla vispaa siinä. Ja sitten on tommonen kolmionmallinen, johon voi kiinnittää näitä hiomapapereita. Tässä tuli mukana 1, 2, 3, 4, 5, 6. 120 hiomapaperia. No niin, tuoda. Lähdetäänpäs testailemaan. Siellä rupesi naapurin, yhden naapurin isäntä ruohon leikkuusen tuolla ulkona pörisee paljon, niin otetaanpä tässä sisällä vielä kuitenkin pikkusen katsaus. Laitan tuon kahvan paikalleen ja tuon syvyystapin tuohon paikalleen. Kahva pyörii tuosta, löystyy ja tämän syvyystappi sitten liikkuu siinä. Täällä kahvan päässä on tämmöinen pieni rasia, jonne saa vaikka poranteria tai jotakin sitten säilöön. Sitten tässä on ihan perus porakoneen juttuja, eli tuossa sivussa, takakahvan sivussa on tuo kaasun napin lukitus, eli kaasun saa lukittua pohjaan. Sitten kaasulle on tuo säädin, millä sitä voi säätää sitä voimakkuutta, ja suunnanvaihtaja on normaalisti. Sitten tuossa kylessä on tuollainen, niin kuin tämmöinen, tämmöistä mulla ei ollut missään porakoneessa muistaakseni, tämmöinen väännön voimakkuuden sääli. Eli kun se nyt tuolla ykkösellä vääntö on niin kuin vähän pienempi, ja sitten jos haluaa oikein kovasti vääntöä, niin voi laittaa tuonne kakkoselle. Tulee kovempi vääntö koneeseen. Sitten tuossa päällä on tuo normaalin porauksen ja iskuporauksen nuppi. Ja tähän mahtuu 13 millin terä. Joo, 13 millin terä ja tämmönen pikalukko, ei ole mikään niin kuin semmoisella avaimella lukittava, veivillä lukittava. 13 millin terä mahtuu. Pistetään tuo töpseli. Nyt on pakki päällä. Valo syttyy tuonne. Tuo on kyllä kätevä tuo valo. No nyt terän suuntaan se loistaa, niin erittäin kätevä. Käydään kohta tuolla ulkona jörryttämässä jotakin sillä kuitenkin. Sitten tämä Monitomi-työkalu. Siihen laitan nyt akuun. Mulla on näitä akkuja muutama. Vähän tehokkaampia ja vähän pienempi tehosia. Tuossa tuo terän kiinnitys tämmöisellä pikalukolla avataan tuosta ja sitten voi vaihtaa terän. Mä nyt laitan siihen tämän tasapääterän. Laitetaan sinne paikalleen ja pikalukko kiinni. Ja tässä on sitten kans kaasunappi. Tällä vähän vinkuu. Mutta eipä sitä kuulosuojelmat päässä, sitä yleensä töitä tehdään, niin kuule tuommoistakaan vinkumista. Tässäkin on kaasun lukitus. Nappula tuolla sivulla. Sitten nopeuden säätö. Nyt se oli aika lailla pienimmällä, niin nopeuttavaa säätä. Ja sitten on tosiaan tuo kulma. Mistä se kääntyy? Tuossa se kääntyy tuosta. Noin. Saa säädettyä eri kulmaa. Se lukittuu erilaisiin kulmiin. Pääsee vähän eri paikkoihin käsiksi tällä sitten. Siinä se väpättää. Tuonne päähän ei passaa kokeilla. Siellä on terä. Kokeillaan tätäkin tuolla ulkosolla. Tässä nyt kuulon suojaa välttämättä tarvitsisi tämmöisessä hommassa, mutta laitapa kuitenkin. Okay.
Kyllä siinä potkua riittää. Ja jos yrittäisi tuon kiveen vähän tällä iskulla. Laitetaan vähän terää, ettei mene tuo terä pilalle. Hyttysiä riittää. Iskukin tuntuu toimiva. Sitten tämä monitoimityökalu. Laitetaan vähän kierroksia ja kokeillaan tuo. Otetaanpa vähän lähemmäs. Kyllä ne tuntuu toimiva, niin kuin kuuluukin. Laitan tuohon videoon aina linkit näihin työkaluihin. Voitte käydä katselemaan sitä vielä tarkempia tietoja. Palaillaan, moro!